Hei vaan kaikille ja tervetuloa meidän 60 minuutin harjoitus, eli pilatesharjoitus, mutta tämä kerta otetaan tuoli. Yes. Tehdään tuolijumppa tai jumppaharjoitus. Harjoitus, eli pilatesharjoitus, mutta tämä kerta otetaan tuoli. Yes. Tehdään tuolijumppa tai jumppaharjoitus. Rulla hartiat taakse, eli eteen. Korvin ja taakse. Lävät yhteen, avarintakehä. Rentouta vain jalat. Rentouta kädet vaikka riisiin päällä. Ja sisäänhengitys vaikka nenän kautta. Tietysti nenän kautta ja sun kautta ulos. Sisään ja ulos. Rentoutat vaan. Sisään ja ulos. Aktivoi keskivartalo eli vatsalihakset, lantiopohja sisään. Ja nosta sen. Sydän kohti. Rentojalat. Polvet, varpat saman suuntaan. Tehdään vielä kerta. Hyvä näin. Ja kädet nostat sivun kautta. Kämmenet yhteen, kämmenet katto kohti, eli sormet ristiin ja työnnä sitten katto kohti. Nyt kertaa hartiat voida korvin kohti asti, korvin asti ja näitä ja nyt rentoutaa, just relax. Sisään hengitys. Breathe in and out. And you can tense your shoulders here. Ja vapautat. Hyvä. Rullat. Vapautat. Ja nyt istutaan meidän taas tuolin etureunalla. Hyvä näin. Ja sitten nyt polven nosto. Rintakehä kohti. Pidennetään meidän selkärankaa, eli tilaa per nikama. Elongate your spine, stomach in. Breathe in and out. Using your abs. Kautta vatsalihakset sisään ja ulos. Ja nyt vatsalihakset laske sun jalka alas ja nosta sen. Eli vatsalihakset mukaan tästä näin. Avarintakehä, känettele uulavartalo hyvin. Eli hartiat lantion uulapuolella. Breathe in and breathe out. I can show you from sen. Mä näytän sivulta. Okay? Se näytän näin, että hartiat lantion uulapuolelle. Imenäpä sille, että tiukkena sisäinen korsetti. Breathe in, sisään hengitys, ulos hengitykselle rintakehä kohti, eli sydän kohti sun polvet. Eli vahva uulavartalo, hartiat rulla taakse alas. Roll your shoulders back, yes, and away from your ears. Using your shoulder blades. Breathe in, sisään hengitys. Ulos hengitykselle rutista. Haita lampulihaksien. Just warming up here. Breathe in and out. Yes. So it looks like that on the side. Jatketaan vielä. Let's continue. A few more of that. Vielä muutama näin. Eli polven nosto rintakehä kohti. Suolisto kauas toisissa. Yes. And last one. Viimeinen. Hyvä näin. Ja nyt taas lateraalinen linja. Sivuvenytys, sivutaivutus. Sä voit ottaa tästä. Rentouta sun vasen käsi. Ja nosta oikea. Pitkä selkä. Ja avarintakehä minun päin. Ja nyt venyttelää meidän oikea lateraalinen linja rentojalla. Lantio pysyy suorana, eli istunnut molemmat istunnut sinne pysyy tuolilla. Keep your sit bones, both, yes, on the sit, on the chair. Relax your legs. Breathe in, sisään hengitys, pala keskelle, ulos hengitykselle. Avarintakehä, lantiorintakehä suorassa linjassa ja pidennetään meidän lateraalinen linja, eli sivuvenytys, taivutus niin pitkälle kun tuntuu hyvältä. Okay? Otetaan meidän kylki mukaan.
Take your ribs with you. Breathe in. Come back to center. Hyvältä. Okay. Otetaan meidän kylki mukaan. Take your ribs with you. Breathe in. Come back to center. And concentrate on what you're doing. Eli keskity sun oma tekemiseen. Lihoka vedät kevyesti sisään, chin in. And look down or look in front or look up. It's your choice. It's your body. It's your exercise. And you decide. Sun oma fiiliksen mukaan, tää on sun harjoitus, sun keho ja kuunnellaan sitten oma kroppa, oma keho, kun tehdään liikettä. Katse voi olla alaspäin, eteen tai nostetun käsin perä. Yes. Sä voit kokeilla, mitä sulle sopii paremmin. Breathe in, sisään hengitys, palaa keskelle. Back to center and breathe out. Stomach in, activate your ab muscles. Tehdään kerta per puoli. One on this side and on the other side, and it's done. Breathe in, sisään hengitys. Nosta toinen käsi. Ja ulos hengityksellä, breathe out. Keep your sit bone. Yes. Mukavasti istun loose. Peppu sinne vaan tuolelle. Molemmat sinne istunut mukavasti tuolen päällä. Hyvä. Ja kädet siivun, eli T-asento. Piokko taaksepäin. Your thumbs towards the back wall. Kämmenet ulaspäin. Ja hala itse. Embrace yourself. Breathe out. Breathe in. Your heart shines up. Yes. Loistat sun sydämen avaus. Sydänten avaus. Two more. Breathe in. Sisään hengitys. Ja ulos hengityksellä hala itseni tiukas kun haluat. Pyöristät selkää. Napa selkäranka kohti. Round your back here. Chin in. Last one. Enjoy it. Viimeinen. Nauti. Hyvä. Ja tehdään nämä vinovatsalihakset, okei? Okay? Kierrät ja tuonta. Sä voit nyt taas suorista toinen jalka. Hyvä. Ja toinen. Sisään ja ulos. Yes. Punching. Breathe in and out. Jatke näin. Tai vaihtoehto siivulle. Yes. Hake piituta, nosta vatsa, eli niin pitkälle kun tuntuu hyvältä, eli kyynärpät vedät sinne taakse, takaisin kohti, lähellä vartalo, okay? Elbows bend towards the back wall and near your ribs. Yes. Breathe in and out. Punching. Sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Tunnet sen syviä vatsalihakset, your deep muscles, oblique muscle. Breathe in, twisting, yes. Selkärangan kierto, rintakehän avaus. Hartiat alas, shoulders away from your ears, as far as you feel good, and punch away. Breathe in and out. Stomach in. Looking good. Remember, this is your exercise. Yes. Näytä hyvältä. Muista, tää on sun harjoitus ja sinä ohjaa. Käytä sun hengitystä, käytä sun keskivartalo, eli tiukkena sun sisäinen korsetti. You have inner corset, use it. Tighten your inner corset. Breathe in and out. Few more. Yes. One more on each side. Kerta per puoli. Hyvä. Ja nyt taas.
mukava asento. Yes. On your chair, your comfortable position. Yes. And now you raise your hands. Nosta kädet ja ava rintakehä. Asento. Yes. On your chair, your comfortable position. Yes. And now you raise your hands. Nosta kädet ja ava rintakehä. Ylpeä rintakehä ja rullasit alas. Niska rento, selkäranka, kädet. Kasvo, liuka sisään. Chin in, relax your neck, your hands, your spine. This is forward bend sitting. On a sitting position. Eli eteen taivutus. Istuessa. Yes. Eli näin, eli rintakehä, vatsa, lepä sinne reiselle. Your tummy, your chest, just, yes, relax on your quadricep. Yes. On your front thigh. Breathe in, stomach in, breathe out, and shine. Shining your heart toward the sky. Open your chest, ava rintakehää ja loista sydäntä. Sydämen avaus, sydänten avaus. Yes, loistat sun sydän taivasta kohti, hilavat yhteen. Squish your shoulder blades together and enjoy this stretch, opening of your chest, eli tää on ihanan avava rintakehä, avava liikettä. Ja sit supistat sun ulaselän lihaksi. Yes. And, ja eteen taivutuksen takaisin. Ruulava niikama, ota sit alas, rentouta tässä näin. Sä oot rasunuke. It's like you're a ragdoll, rasunuke sä oot. Pyörin selkä, sä tunnet sun alaselkä, pakkaralihakset. Hyvä. Rentouta selkäranka. Sisäänhengitys, uloshengitykselle. Ruula harteet taakse ja nosta kädet, harteet alas. Raise your hands and just enjoy this. Nauti tästä. Sisään ja ulos. Sukellat vaan alas rennoksi. Raasunukena. Niska rento. Päänlaaki sinne matto lattia kohti. Ihana, sä tunnet sun alaselkä. Yes, your lumbar spine stretching and it's long, elongated. Sisään ja ulos. Imenapä sisään ja avaus. Oh, this feels so good. Ihanan tunne, eikö se ole? Meidän rintakehä iso ja keskimäinenä meidän lihaksilta. Rintakehän lihaksia, yläselän lihaksia ja vatsalihakset tekee selkäranka. Yes. Selkärangan lihaksia mukaan. Piidennetään sen liikuvuus. Mobilisoidaan selkäranka. Sisään. Ja ulos. Hyvä. Sisään. This is the last one. Stomach in. Ja ulos. Hyvä. Mä tuun nyt taas keskellä. I will come back on the bit. And then let's go swimming. Hyvä. Ravistele, muista. Eli sä otat milloin vaan tarviina taukoa. You can take your break anytime you need it, okay? Yes. Hyvä. Ja sitten näin. Sukellat. Pyöristä selkää. Lauvat erillään. Yes. You can straighten your legs. Sä voit suoristaa jalat. Yes. Hyvä. Sukellat. Ja avaus. Sukella. Ja avaus. Sukella. Se voi olla iso liikerata tai ei, okei? Okay? Avaus. Sukella. Sisään ja ulos. Mä näytän sit siivuutta. Yes. Avaus ja sukella.
Avaus, yes. Näin. Jatketaan näin. Sukella. Ja avaus. Sukella. Ja avaus. Sukella. Ja avaus. Sukella. Ja avaus. 2 vielä. 2 more. Breathe in and yes, as long as you breathe. And breathe out here and you open. Okay, shake it. Yeah. Let's stand. So we will do some midsection crunches. Okay, with or without the chair. First, I will give you eli ensin nämä vaihtoehtot. Minä annan vaihtoehtoja. Yes, ilman tuoli. Mitä matalampi sitten se on vaativampaa. It's more challenging the lower you go. So abs, okay? We have to do some remonti here. Yes. Are you ready? Let's do the first option. Eli ensimmäinen vaihtoehto. Aloitellaan tämä keskivartalo. Pikkasen kauemmas jalat, ruutista pakkarat, squeeze your bum, stomach in, open your chest, okay? And push, breathe in and out. You breathe in and breathe out. Elongate your spine. Sisään hengitys, pitkä selkä. Ulos hengitykselle, puuhalla tuoli kauas. Hartiat kauas korvista, lapatukea käytät. Sisään ja ulos. Jatke näin. Avarinta kehään, nosta vatsa. Ruutista pakkara. Engage your abs, squeeze your bum. Elongate your spine, open your chest. Yes, nyt minä puhun englantia suomen kieli. Sisään, lähemmäs, ulos hengityksellä. Breathe out and breathe in. Yes. Now this is the first option. Tämä on ensimmäinen vaihtoehto. Mitä seuraavaa? Matalampi sitten. Mitä matalampi se lähdet, sitten se on vaativampaa. The lower you go, the more challenging it is. I'm sure you know it, yes. Breathe in. Make sure that your chair is not slipping away. So take care. Eli safety before anything else. Eli turvallisuus ennen kaikkea. Ja se tietysti hyvä tekniikka. And a good technique as well. It's important. So turvallisuus ennen kaikkea. Että katso sun tuoli on paikalla. Ei se liuku kauas sinusta pois. Eli tämä meidän ystävä. Meidän lelu. Hyvä. Meidän joulupukki. No niin. Toinen vuoro. Tai toinen vaihtoehto. Sisään hengitys. Ulos hengityksellä kyynärpäät alas. Sisään ja ulos. Yes. Sisään ja ulos. Vaihtoehto. Sä voit mennä toinen päin näin. Eli sitten tuoli ei mene rikki. So be sure that your chair. Yes. Jalat kauemmas. The farther. Give your legs a bit farther and get that feeling of push up. Breathe in and out. Look down. Let liuka sisään kevyesti. Chin in. Elongate your spine. Your cervical spine as well. Your neck is long, carrying your head. Muista meidän päätä on selkärangan jälkeenä. Sisään hengitys, breathe in. Ulos hengitykselle puhalla tuoli kauas. Yes, squeeze your bum. Ruutista peppu. Jos haluaa helpottaa, niin leveämpi haara jaloissa. Yes. If you want to modify it, then legs farther apart. Breathe in, carrying. Don't push your hips too far. Okay, squeeze your bum and raise it. You have a nice line here from your shoulder, your hips. Kaunis linja, hartiat,
hips, eli lantio, hyvä. Kenettele hyvin, muista hengitä. Ja ulos hengitykselle punnerat. 2 vielä sisään ja ulos. Vielä 1 sisään, nosta vatsa ja ulos. Hyvä, jalat lähemmäs. Ravistele, se oli se toinen vaihtoehto. 3. vaihtoehto ilman toria. That's the second option. We go to the third option. It's option, so you know what to do. Yes. No ne kaikki vaihtoehtot ei pakko käydä. Se on sun oma valinta, mutta ok. Let's go. Niin maatalan. Mitä maatalampi se on, tietysti se on haastavampi. Kädet hartien alla. Polvet maassa. You can keep your knees on the ground or raise it. Ja työntö. Nosta vatsa, ruutista pakkarat, katse alas, pitkä kaularanka sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Vaihtoehto, polvet ilmassa. Sisään ja ulos. Nosta vatsaa, ruutista peppuu. Jos haluaa leveämpi haarajaloisa. Yes, modified. Spread your legs farther apart. Then it's a bit easier. Chest open. Breathe in and out. It doesn't have to be big. Just pieni tai iso. 3 vielä sisään ja ulos. Yes, hyvä. Sisään ja ulos. Viimeinen. Sisään ja ulos. Lapsiasento. Hengitystauko. Asentu hengitystauko. Yes. You deserve a break. Child pose. Rentouta otsalat sinne matton kohti. Rentouta kasvoa. Kyynärpät voi olla rento. Syvän hengitys. Ja ulos hengitys, sillä supistuu. Sulaa tähän asentoon. Just melt on this position. Sisään ja ulos. Sä voit keinu rintakehä puolelta toisella, jos haluat. Ne on pieni liike. Nauti. Sisään ja ulos työnnä. Antelu kantapa kohti. Peppu sinne kantapa kohti. Push your tailbone, your bum towards your heels. Navel towards the lower back. Breathe in and out. Nosta vatsaa reideltä pois. Avarintakehä. Yes. Hyvä näin. Kädet hartian alle. Pyörin selkä niittämältä avarintakehä. Ja vapauta kaikki jäätytykset pois. Hei, meillä on vielä taas toinen. Muista ne vaihtoehdot. Eli korkeammalle. Tämä voi tehdä myöskin tuolin avulla. Okei. Okay. Hyvä. Suoristat. Mä oon tästä näin. Hyvä. Ja nosta jompikumpi jalka. Nosta, lantio pysy suorana. Hyvä. Näkyykö? Mä nyt rikko kaikki tästä. Nostat. Lantio pysy suorana ja laske alas. Nosta ja alas. Sisään ja ulos. Kädet hartian alle, avarintakehä. Hengitys kulkee ja lastua on hyvä ja pyöristät sen. Tehdään vain 8. Ruutista. Sisään ja ulos. Ulos hengityksellä ruutistat. Yes. 4 vielä. Kaksi vielä. Työnnä sen kantapa sinne takaseinä kohti. Ja hyvä. Tehdään toisella puolella. We'll do on this same thing on the other side. Yes.
Toinen jalan vuoro. Hengitä ulos hengitykselle. Nosta vatsa. Rutista peppu ja nostat ja laske alas. Sisään ja ulos. Kädet hartien alle. Hyvä. Yes. Sisään ja ulos. Lantio pysy suorana. Avoin rintakehä. Työnnä rintakehä kauas matulta. 4 vielä. Sisään ja ulos. Pidä lantio vakatasossa. 2 vielä. Sisään ja ulos. One more. Yes, ja rutista. Sisään ja ulos. Breathe in and out. Tukijalan pakkarat työnnä sinne keskelle, lantiokin keskellä. Sisään ja ulos. Sisään. Pidennä suoristetun jalka. Kerta vielä. Hyvä näin. Ja sitten taas avaus. Jompikumpin käsi. Okei, pujotus. Sinne vaan. Peppukatto kohti. Nosta vatsaa, niska rento. Suorista tukikäsi pään yli. Kainalo lattia kohti. Hyvä. Nosta tukikäsi. Katse. Suoraseen. Koukistat. Alaselän päällä kämmenet poispäin ja avarintakehä. Katse sinne ylempään hartian kohti tai sinevän sivuseinälle. Vapautat. Kämmenet alas ja avaus. Breathe in. Yes. And breathe out. Let's do on the other side. Toinen käsi sisään. Avaus. Selkärangan kierto. Rintakehän avaus. Tää pysyy hartian alle. Okei, sisään ja ulos. Kyynärpää koukkuun molemmat ja sit pidennetään sinne sivulle. Sä huomaat toinen puoli tekee paremmin kuin se toinen. Se on normaali. Niin pitkälle sinne vaan. Yes, jos haluaa, niin tukikäsi suoristat. Rentoutat hartiat ja nautti. Sulla tähän asentoon. Just melt on this position, asana. Peppukatto kohti. Okay, pitkä selkä. Spine long. Rentouta. Relax your neck. Relax your face. If you like. Jos haluaa, tukikäsi. Eli katse seuraseen tai katse pidät sinne sivuseinän. Koukistat. Avarintakehä hartiat. Kauas korvista taakse. Nosta vatsa. Navel towards your lower back. Protect your lower back. Breathe in. Yes, out. Breathe in. And out. Hyvä. Varpat alle. Let's go to alaspäin katsova koira. Yes. Downward dog. Yes. And down. Hyvä. Imenäpä sisään. Yes. Ja kävelet sitten käsien luona. Eteen taivutukseen. Napat sun kyynärpäistä kiinni, hengität ulos hengityksen. Koukistat polvet, rentouta vatsarinta kehä sinne etureisille. Relax your upper body. Relax your neck. Rentouta selkäranka, rentouta niskää. Koukistat polvi niin, että vatsa ja rintakehän lepää etureisillä eli vasten sinne etureisiin. Pään lattia kohti, työnnä lantiokatto kohti. Sä tunnet sun alaselkä eli meidän talketju. Yes. Posterior chain. Breathe in and out. Et koukista. Hyvä. Hyvä näin. Polvet siivulle. Ja työnnä sitten polvi auki. Hyvä. Ja rukoile. Hartiat alas. Sun painot enemmän sinne taakse. Yes. Jos tarvii leveämpi haara jaloissa, anna mennä vaan. Tai jos haluaa lisää tukea, niin sä voit laittaa vaikka jotain koroket sun kantapäälle. Okei? Okay? Tää on ok, tää on hyvä. Hyvä näin. Avarintakehä. Paina pikkasen sinne taakse, eli pääse avaamaan rintakehää. Ja vahva ulavartalo. Syvän hengitys, imenäpä sisään. Mutta jos haluaa kokeilla ilman apuvälineitä,
Tää on hyvä. Sä voit käyttää myöskin tää polvimattona, jos polvi on kipeä tai ärkeä. Ja yes, avaus. Hyvä. Sä voit siirrät sun paino puolelta toiselle. Hyvä näin. Yes. Hyvä. Kädet sinne alas. Varpat eteen. Työnnä sitten lantiot sinne katto kohti. Eteen taivutukseen. Eikä leviimpi haara jaloissa ja työnnä sitten lantio taivasta kohti. Rentouta selkäranka. Niske. Eikä kädet sinne, vaan sormet sinne taaksepäin. No vaihtoehtoja, sä voit suoristaa sun polvet ja koukista. Suorista ja koukista. Hyvä, sormet eteen, sormen päitä lattiaan ja pyörän selkää pystyyn. Niikamalta vaan. Hyvä, ja laske alas. Hyvä. Laske hartiat alas. Jatketaan meidän kyky. Hyvä. Tuolilla tai ilman tuoli. Okei? Okay? Kyllä sä oot vahvaa. Usko pois. Yes. Meidän nukemme sinne takaisin. Meidän joulupukki, our Santa Claus, will go back. Yes. And we bring our pikku joulupukki ja tuoli takaisin, missä se oli. Okei, okay, hyvä. Kyky. Ilman tuoli tai tuolin kaa. Okay? With or without the chair, it's your choice. Se on sun valinta. Hyvä. Alas. Lantioleveinen haara tai aavistuksen leviämpi. Peppu hippaisee sinne tuolille ja ojennus pakkaralihakselle. Lantio suoristuu. Yes. Sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Polvet varpat sama suuntaan. Your toes and your knees same direction and squeeze your bum, sit bone. Yes. Near each other, squeeze it. And thrust your hips with your bum. Stomach in. Breathe in here and breathe out. Sun painot on koko jalka pohjalla, okei? Okay? Sisään ja ulos. Ilman tuoli. Sisään ja ulos. Sisään. Pitkä selkäranka, long spine, open your chest, avoin rintakehä koko matkan alas ja ulos. Katse eteen, tiukka katse sinne eteen. Niskä pitkin. Sisään ja ulos. Tunnet, jos on hantanut sinne vaan koipin väliin. Okei, housut. Sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Vaihtoehto. Kädet pään yli. Eli kädet sinne saman linjan sen korvin lahdella sisään ja ulos. Se on omanäköinen kyky. Yes, anna mennä vaan vähän vielä. Suuren iso lihas, suuren lihasryhmä tarvii paljon toista. Sisään, pitkä selkä ja ulos. Puski sun kantapäistä. Yes, drive from your heels. You can feel your hamstring and your glutes better. Yes. Työnnä hantelu, tai työnnä sit peppu ja lantio taakse. Yes. Eli polvi ei mene sinne päin, mutta sinne vaan taakse. Hyvä. Yes. Let's go. 3 enää. Sisään. Ja ulos. Ja viimeinen. Pysy. Hyvä. Kääntäpät nousee. Toinen. Juu. Sisään ja ulos. Saada painaa. Yes. Mulla on painot enemmän sisäsurjassa. Ja laske. Vapauta kaikki jännitykset pois. Jatketaan vielä. Vähän enää sitten venyttelään. Kyllä sä jaksat. Kyllä sä oot vahva. Tuu mukaan. Hei. Mä näytän. Se oli tehty ennen se sille matolle. Tää on vaihtoehto, okei? Okay? Vaihtoehto. Selkä pitkä ja tuonto. Alas. Sisään. Sä voit tehdä näin 8 kappaletta tästä. Okei, okay, minä otan vaan sen vaihtoehto. I just show you the option. You can do 8 of this. This was done on the floor. Yes.
Ylpeä rintakehä, broad chest, and squeeze. Työntö. Squeeze. You can exaggerate here. You can raise your chest. Yes. Sä voit liioittella tästä sun oma fiiliksi mukaan. Iimenäpä sisään, pyöristät selkää. Rutista peppu. Vahva tukijalka. Yes. Vaan vielä. One. That feels good. Other one. Onneksi on meillä kaksi puolia. Toinen jalan vuoro. Ja nyt se kolmas vaihtoehto. Matalampi. Okay. Imenäpä sisään ja rutista. 8 näin. Hartiat kauas korvista. 5 vielä. Ja viimeinen. Hyvä. Ja rutista. Pyöristä. Hyvä. Jatka vaan. Minä otan tästä sivulta. Yes. Yes. Sisään ja ulos. Ja potku. Sisään ja ulos. Ja potku. Ja voit liioittella. You can extend more if it feels good. Only if it feels good. You can raise your chest. And breathe in. And breathe in. Hanke piituttaa kun hengität ulos hengitykselle rutista. Yes. You can bend this knee as well. Okay? One more. Tarise, hyvä, se kuuluu siihen. Raavistelet kaikki jännitykset pois vaan ja kädet. Tehdään muutama tasapaino. Vielä sisään hengitys. Ulos hengityksellä laske alas. Hyvä, sisään. Ja ulos. Kierrä sitten sinne vasemmalle. Katse kauas sinne taakse, vahva jalat. Lantio pysy suorana. Keep your hips level in front, okay? Breathe in and breathe out. To the right. Toisella puolella pala keskellä takaisin sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Bend your knees. Yes, pehmennät sun polvet. Helpompi hallinta sun lantion asento. Kerta per puoli, one on each side. Breathe in, sisään hengitys, ulos hengityksellä kierrä selkärangan kierto, avarinta hartiat kauas korvista. Ja hyvä. Raavistelet, jeps. Tasapaino. Muista, sä voit käyttää sen tuoli sitä tasapainon harjoituksella, okei? Okay? Työnnä sitten eteen ja taakse. Hyvä. Muutama tehdä näin. Hartiat kauas korvista, rintakellat ja kohti. Sä voit ottaa tukkituolista tai ilman, okei? Okay? Sormenpäitä, yes. Sormenpäitä etureisi. Yes. Sormet ristin, katse alas. Hyvä. Ja työntö, katto kohti kädet. Yes. Tehdään vielä 2 sisään. Ja ulos. Rutista pakkarat, lantio pysy suorana. Yes. Tukijalka tosi pitkä. Ei. Sieltä hyvä ryhti ja piitutta. Yes. Ja etusormet. Yes. Mut sormet ristin, joka sisään pitkä selkä, vahva tukijalka, että varpat erillään polvet koukussa. You can bend your knees and separate your toes. Strong. Yes. Lantio suorana, jatka vielä kerta. Ja avaus. Hyvä. Sivulle. Yes. Tähti loistaa. Nosta vatsa, rutista pakkarat. Tuttu liike. Yes, you know this move. You're a star. Just, yes, enjoy this. Loistat joka suuntaan. Soitti. Yes, hyvä. Vapauta. Toinen jalka.
Sisään hengitys. Yes. Ulos hengitykselle potki kääntäpä edellä. Eli pidä lantio suorana. Okay? Yes. Kädet voi olla tässä vuotarulla tai pään yli. Ja sitten koukun polven, lantio pystyy suorana, aava rintakehä lattia kohti. Yes. Mä näytän siivulta. Voit ottaa seinästä kiinni mistä ei. Nosta vatsa, okay? Rutista pakkarat, squeeze your bum. Activate your abs. Strong leg. Vahva tukijalka, hyvä. Yes. Ja sitten takaisin eteen. Ulos hengityksellä. Kädet sä voit nostaa. Yes. Ja sitten taas. Sotori 3. Warrior 3, guys. 2 vielä. 2 more. Breathe in and out. Stomach in. Nosta vatsaa, vahvaa tukijalka. Sä huomaat toinen tekee paremmin kuin se toinen, eikö se ole normaali? You notice that the other side is doing better than the other one. It's normal. Yes, just don't give up. Do the same exercise on this side as well, on both sides. Ei luovutetaan, tehdään sama harjoitus, mitä se on tehty toisella puolella. Ja tähti. Hyvä. Tää riitä sulle, se on ok. Ei pakko nostaa, ei pakko sit nostaa sun suoristetun jalka. Mut lantio pysyy suorana, ruumista pakkarat, squeeze your bum, stomach in. Yes, sit up. Yes. Sisään ja ulos. Hyvä. Ja vapauta. Ravistelet, venytellään polvet. Lonkan koukistajat, hip flexor, hip roll. Jatka näin, kennettele ylävartalo. Carry your upper body well and sit up here. Still active. Abs. Elongate your spine, pitkä selkäranka, eli hartiat lantion yläpuolelle, ylpeä rintakehä sisään ja ulos. Ja ajattele sun tukijalka tästä. Sieltä hakee energiaa lattiasta asti. Yes, ja viituta ja hyvä ryhtii. Tästä se lähtee. From your core, you get a good posture and good movement. Enjoy this simple movement, it's really effective. Breathe in and out. Yes, hyvä näin. Ristiin ja avaus. Voit sitten tanssia ja vastakkainen suuntaan lantio suorista. Nosta vatsa, ei tarvi liian kauas, lähemmäs. Koukistat polven, hengität ulos hengitykselle ja nauti. Katse alas tai nostetun käsi perä, tasapaino vielä. Balance, yes. Breathe in, yes. And out. Let's do on the other side. Sisään ja ulos. Option, vaihtoehto. Vastakäinen käsi vaan lattiaan. Sä voit koukistaa enemmän polvin, lantio suorista. Nosta vatsa, avarintakea, hartiat kauas korvista, liaka sisään. Yes. Looking good. Breathe in. Tähän kerta per puoli sisään. Ja ulos. Ihanaa. Ai. Hyvää uutta vuotta kaikille. Happy New Year, guys. It's nice to do this exercise with you. Hyvää uutta vuotta vaan. Onnellista ja terveellistä. Happy and healthy year 2024. Yes. 2024. Yes. Ihana päästä tekemään tätä harjoitusta teidän kanssa. Teetään video, teetään harjoitus ihan milloin vain sulle parhaiten sopii, milloin ja missä vain sulle. Yes. Tehdään vähän
Yes, eteen taivutukseen. Sisään ja ulos, nosta vatsa, polvet koukkuun ja laske alas. Hyvä. Nosta. Sä voit hieroa sun jalat samalla sisään. Ja ulos. Yes. Sisään. Ja ulos. Ja nyt taas pysy tässä. Suorista jalat. Takaketju. Alaselkä, pakkara. Yes, your lumbar spine, lower back, your bum and your hamstring. And koukkuun, bend your knees, koukkuista polvet, suorista polvet, bend your knees, straighten your knees. Eli takaketju, lady. Aavarintakehä, hake selän piitut taas. Elongate your spine and look down. Breathe in and out. Okay? One more. Oh, hyvä. Pysy. Notkista sisään. Breathe in, breathe out, pyöristä. Round your back and breathe out. Breathe in. Kissa ja lehmä. Sisään ja ulos. Sisään. Katso sinne horisonttiin ja katso sinne jalkojen väliin tai oman paan, kun pyöristät selkää. Tehdään vielä muutama. Few more. Yes. Notko. Look at the horizontal. Yeah, Suomi. English is quite difficult. And that's the last one. Hyvä. Kädet nousee sinne taakse, sormet ristiin. Hyvä. Sisään ja ulos. Työntö sinne alas. Avoin rintakehä. Sisään ja ulos. Keino puolelta toisella. Ihana. Mä nautan tässä edestä. Polvet pehmeä. Leukanouset. Ojenna lantio rutista pakkarat. Keino puolelta toisella. Pysy keskelle ja vapautat liuke sisään. Nostat ja ravistelet. Hyvä. Puoli sinne vaan. Aina sä voit käyttää sen tuoli. Okei. Okay. Kun sulle tuntuu, jos se tuntuu sulle paremmalta. Tuoli on aina hyvä. Yes. Valineen. Harjoituksen valineena. Yes, let's do some more stretching a bit. Let's stretch our spine, selkärangan venytys. Yes, sä oot tehnyt mahtavat työtä, jalat auki sivulle, pitkä selkä ja eteen. Polvet on ollut koukussa. Hyvä. Ui, ihana, tää tuntuu takariisille pohkeet, jos nilka on koukussa. You can flex your ankle. You can feel it more on your calves. And over posterior chain and round your back. You can feel your lower back. Pyöristät selkää, tuntuu enemmän alaselässä. Nosta vatsa, rentouta vaan tästä. Hyvä. Aavarintakehä ja rulla sitten taakse. Hyvä näin. Jompikumpi jalka sinne edessä. Hyvä. Hei, aloitellaan aina tästä oikea koukkuun sinne taas silloin. Oikea ja suorista sun vasen. Okay? Molemmat istunnut mukavasti lattiaan. Sä polvi sinne lattia kohti. Yes. Hyvä. Ja meriniitto. Sisään hengitys, hake selän piituta. Ulos hengityksellä. Ihana. Sä tunnet sun alaselässä, imenäpä sisään vaan, hartiat alas, aavarintakehä minun päin, okei? Okay? Molemmat istunut sinne matolle ja tää polvi sinne alaspäin. Tosi pitkä, suoristetun jalka, okei? Okay? Ja siirrän. Jos tää on liikaa, niin sä voit, vaikka tyyny, mulla on tää tyyny, tai pallo, yes, sinne alle. Yes. Tai tää mulla on saunatyyny. Hyvä, yes. Ei pitäisi olla väkisin tehdä enää. Tää on lempi ja venytys. No forcing, should feel good and right.
Breathe in and out. Ai, ihanaa. Niin pitkälle kun tuntuu hyvältä, hartiat alas. Ja laske alas. Yes. Kiertää sisään. Yes. Ja takertaa rintakehä sinne matto kohti ja kurotus. Keskelle takaisin, laske alas. Ja nyt vasen käsi sinne taakse, eikä sormenpäitä sinne lattiaan. Yes, hyvä. Ja tää nyt oikea käsi sinne nilkkoihin kohti. Rintakehä avaa sinne etureisi kohti. Ja avaa rintakehä, katse seuraa liikuvan käsimatkaa taakse. Pysäytät, avaa rintakehä, hartiat alas, nosta vatsa. Sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Hyvä. Laske alas. Vasen käsi nousee. Vie sen sinne. Oikea polvi kohti. Avaa rintakehä, tosi pitkä se on. Ja katse alas. Tai katse. Nosta. Tai eteen. Minä tykkään, kun mä silmätän alaspäin. Molemmat istulut pysy sinne matolle. Your sit bones both there on the ground. With or without the support. Hyvä. That was good. Other side. And now the left side in front, eli vasen jalka, vakataso, tai vedä se käntäpä lähemmäs. Molemmat istulut matolle. Yes. Jos tarvii tukea, niin sinne vaan riisin alle. Ylpeä rintakehä, nosta vatsa. Hyvä. Merineito. Sisään hengitys, ulos hengitykselle niin pitkälle kun tuntuu hyvältä. Avaa ensin rintakehä minun päin ja nosta vatsa. Molemmat istunnut pysyy sinne matolle. Both sit bones on the ground. Yes. Breathe in. Yes. Actually you can do both sides like this. Why not? Sä voit tehdä myöskin näin. Molemmille puolelle. Okei. Kerta vielä sisään. Ja ulos. Pysy. Ja rintakehä sinne matolle kohti. Ja tuki. Nauti liuke sisään, nosta vatsaa. Ihanaa. Rentouta tää jalka sun oikea. Nosta uudestaan ja laske alas. Hyvä. Oikea käsi taakse. Fingertips on the mat. Avaa rintakehä, open your chest and relax the shoulders. Yes, roll it back and down. Rullata hartia taakse ja alas. Nosta vatsaa, avaa rintakehä. Yes, hyvä. Jätä vasen käsi kurottusi. Ja avaus ulos hengitykselle. Katse seuraa sen matka. Sun vasen käsi matka. Kerta vielä, nauti. Enjoy this. Ei väkisin tehdään. Ulos hengitykselle. Yes, hyvä näin. Ja alas. Takamainen käsi. Ja nyt on oikea käsi sinne vaan etuviistoon vasemmalle. Ai kun ihana. Avaa rintakehä. Mennäpä sisään. Sisään ja ulos. Hyvä. Wow, that feels good, really. Tuntuu hyvältä. Hyvä. Ja keinopuolelta toiselle. Jalkapohja vastakkainen. Perhonen löytyy. You're a butterfly. That's good. Breathe in and out. Hyvä. Yes. Eteen ja taakse. Roikutas taaksepäin. Pitkä selkä. Rintakehä edellä eteen. Liuka kauas ja pyöristät selkä roikuun. Just hang in here. Okay? Use your hands. Straighten your spine and round it back again. Hyvä.
Jalkapohjaan sinne, hierotetaan meidän selkäranka. Energia takaisin selkärangalle. Let's bring back the energy back to our spine and we will do the rolling like a ball or rolling like a baby. Yes, I hope you enjoy this. Eli harjoitus, this exercise. Toivottavasti sä oot nauttinut harjoitusta. Balance, muscle strength, concentration eli keskitymis. Harjoitustakin tasapaino ja lihasvoima. Pyörin selkä taakse ja balance, tasapaino. Kyynärpät sivulle auki, polvet sivulle auki. Sisään ja ulos. Sisään. I love this move. Rolling like a ball, rolling like a baby, or rolling like an egg. Yes. Muista, mitä kauemmas jalat, se helpottaa. Remember that the farther your legs, that's a modification, that's easier, okay? I will show you. My legs are farther, I roll to my mid-spine. But if you want more, grab your legs closer and shoot your bum towards the sky. You can roll up to your upper back. Yes. Jos haluaa lisää, niin sä tiedät, mitä sun pitäisi tehdä. Lähemmäs jalat, vedät. Ja peppu ampu sinne avaruuteen kohti. Yes. Pääse sinne ulaselkään asti. Rullaa energia takaisin selkärangalle. Hyvä sisään ja ulos. Pysy selin makulle ja vedät. Sisään, rintakehä kohti. Yes, you can use a ball for your neck if your neck is... Yes, your niska sitten kärsii, niin ei muut kuin siinä vaan matto tai jotain pallo. Yes, avaa. Yes, ja toinen. Sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Lonkan koukista ja veny. Toinen. Muista hengitä. Alaselän notko ei kasva. Yes, keep your lower back kissing your mat. Sisään ja ulos. Hyvä. Jalat katto kohti, suorista toinen ja yes. Open your hip flexor, elbows open on the side, hartiat kauas korvista, kyynärpät sivulle auki, roll your shoulders back. Yes, and the other one. You can build the hamstring, takariisi, pakkarat. Sata tuntuu siinä alaselässä myöskin. Imenäpä sisään liitiäksi vatsaa ja vapauta. Salmiakki, butterfly, or you can elongate your legs. Toisen suuntaan, keep your knees bend. Voit koukistaa sun polvet koko ajan tai pidä sen suoran. Liitiäksi vatsa, hyvä. With or without the ball. Liokka sisään, pitkä kaularanka. Hyvänä. Keino puolelta toiselle. Mahtava työtä. Great job, guys. Remember you're strong. Muista sä oot vahva. Yes. Mahtava. Yes. Polvet yhteen tai suoristat ja avarintakehä. Imenäpä sisään, rentouta jalat, kasvot. Avarintakehä. You can also keep this. Yes, I'll show you. Hyvä. Mulla on tää oikea vasen jalka nilkkakoukkuun and jalkapohja alas. Aavapolvi, avarintakehä kestää ihanan aavava liikettä. Venytä rentouta jalat, kasvo, hartiat alas, kädet vapautat. Kaikki jännitykset pois, all tensions out, breathe in. Where the tension is and breathe out. Relax your legs. Open this, yes. And bring back here. Rock from side to side. Keinu puolelta toiselle. Anna vaan matto alusta, hiero sun
alaselkäpakkarat. Let your mat, the floor, massage your lumbar spine, your glutes. Yes, hyvä. Let's check it from one side to another. Windshield wiper, eli tulilasin pyyhkiä. Mennään nyt toiselle puolelle. Ja nyt mulla on oikea nilkka koukkuun, vasen polven päällä, avapolvi siivulle, keino puolelta toiselle. Yes, and bring it down. Polvi katto kohti, aavarintakehä, tee asento. Katse pois van polvista, kylki alas. Oh no, this is so good. Tää on niin hyvä. Muista jo paljon vettä. Remember to keep yourself hydrated. Drink water. Do more stretches if you need. Tee lisävenytystä. Tee mitä sun keho vaati. Ja pyytä. Hyvä. Sisäänhengitys, breathe in. And come back to center. Yes. Thank you guys for joining me today. And I see you in my next video. Kiitos, kun sä oot mukana tänään. Nähdään seuraavalla kerralla. Yes. Rauhalliset liiket. No hurry. Yes. Bring yourself to sitting position with the help of your hands. Eli käsien avulla tuu istumaan. Ja minä toivon teillä on hyvää, onnellista, terveellistä vuosi uutta vuotta 2024. I wish you a happy and a healthy year 2000, New Year 2024. Take care everyone. See you in my next video. Yes. Nähdään ensi kerralla. Bye. Thank you. Kiitos paljon. Nähdään tammikuussa. See you in January in school.